Mä haluaisin kiittää Vuosaaren yläasteen äänikielen opettaja Tapio Kopposta. Olin aikanaan koulupudokas, ihminen, joka ei sopeutunut kouluun, ja se toi tietysti haasteita sitten vaihtaa luokalta toiselle. Mutta mä tykkäsin kirjoittamisesta, ja Kopponen huomasi sen ja alkoi tukea sitä. Sitten oli aika vaihtaa koulua, ja mä muistan ikuisesti, kun Kopponen sanoi mulle, että kirjoita tyttö, kirjoita. No juttu on se, että mä en ikinä päässyt peruskoulua loppuun. Mä oon peruskoulun pudonnainen. Mutta mä muistin, mitä Kopponen sanoi, ja mä jatkoin kirjoittamista. Mä oon viimeiset 30 vuotta elättänyt itseni toimittajana. Mä oon julkaissut kymmenkunta kirjaa, mä oon kirjoittanut TV-käsikirjoituksia ja nyt libreton vielä oopperaan. Ja kaikki vaan sen takia, että yksi opettaja näki tällaisen lintsaavan tytön taakse.